Toma que estaba solo uno. Qué chulo. Como que mä en tiedä yhtään mitä movesetteja tai tällä. En No hei, mäkään sä oikein. kaikista parhaiten oppii movesetin sillä, että se on sun kimpos, koska Ei. et Se sä on opi se. silloin, jos se on offscreen. Mä en oo kuollu vielä. Et oo. Se on ollut koko ajan mun kimpo. Ai niin, mulla on dashikin nykyään. Yes. Unohtuu, kun en oo käyttänyt sitä niin pitkään aikaan, niin hei. Niin nythän se hyödyttää mun bossi taisteli. Yes. No oli sit mä pääsin niinku kolmasosaan kolmasosaan vedin ilman kuolemaa. Tää bossi muuten sit aivan vika face on pain. Mä sain hyvää adrenaliinidamagea ainakin. Oh fuck, se teen suoraan mun peikun mä olin saamassa. No. No hei, mä nouhittaan tätä yhä. Mä en oo vieläkään ottanut damagea, kun se lähti mun kimppuun. Mä alan saamaan toista adrenaliinia. Se on vitu se tuo. Muistan tän bossin siitä retail-versiosta. Muista. Ai vittu, nyt mun pitää opetella tää. Tää on viittaus Sharknado-elokuvaa. Tossa toi on. Se menee näkymättömäks. Vittu, sä oot perseestä! Ei, wow, kiitos. Nah, mä kuoli. Aa, se on tommonen. Se on vaikee väistellä tossa moodissa. Oh, sit silti super väistö. Ainakin. Mellekään. Nyt, boom, fuck. What the fuck, vitun Sharknado melkein tappoo mut, kun mä spamnaan. Sharknado on ihan loppu. Wow, Jari, sä meet korkealle senka. Mä väistelen tätä hei. Silloin. Mä en ohi tosin sitä pitkään, kunnes Sharknado pyyttäsi. Mä aukkasin se päättä. Okei, se tulee. No okei, se on mussa. Oh wait, nyt se on tässä! Oota, nyt mä voin vaan Infinity lokata se. Hold up. No sit mulla on adrenaliin ihan just. Okei, okay, mä, okay, mä sain se Infinity Lockia, se ei enää osu muhun ikinä. Adrenaline is pumping. Nice. Toi on hel...